liikuttaa nuoria lapsia, oli ensimmäinen 3 vuotta. Ja sen jälkeen on panostettu kilpaurheiluun, kun on saatu tarpeeksi leveyttä sinne pohjalle. Ja nyt meillä on meidän miesten joukkue täällä mukana tänään, mikä tavoittelee, pelaa tällä hetkellä 2. divisioonassa ja varmaan tavoitellaan vähän korkeammalle pitkällä tähtäimellä. Että pitkäjänteistä työtä lasten ja aikuisten parissa. Että uutuutena aloitetaan tänä syksynä naisten sählykerhot. Alkulämmittelyyn. Tulkaa vaan tähän alkuverryttelyyn. Siinä on sitten vielä hetki aikaa juoksennella. Ja toinen puoli. Sitten 133. Ja ai, nyt menee maalikameran kuvaksi. Tulee Aaltosen Remulle ensimmäisen kerran hommia. Tänään 133 Paavo Petäys ja 138 Anton Riihilahti tulivat siinä ihan yhtäaikaisesti maaliin maalissa. Ja sitten 179 tulee ensimmäinen nuori nainen, tai tässä tapauksessa kai on ihan sallittua sanoa tyttö, Salla Suni Emma Riihilahti. Ja hän oli siis ensimmäisenä tytöistä maalissa. Ja sitten 183 oikein spin aroundin kerran maaliin Heikki Mäenpää ungaamaan tuossa ihan numeron perusteella. Ja hetken kuluttua sitten muitakin nimiä kuin maaliin tulee numerolla 201. Aleksander Artemjev johtaa tuolla Pörskälän kohdalla 2 kilometrissä. Ja lisää juoksijoita maaliin. 199 numerolla Venla Lampeen 202. Lili Lampeen ja 200 Elias Saarelma ovat suorittaneet oman urakkansa. 49 Vladislav Kolanov, Lahden hiihtoseura, taittaa 5 kilometriä nopeimmiten, niin kuin ihan sanotaan 23.41 aika. Ja vauhti on ollut sen verran kova, että tossutkin lentävät maalialueella jo komeassa kaaressa. Hieno juoksu.
häneltä. Vladislav Kolanov 23.41 ja sitten 214. Niilo Mälkönen 24.15 aika tänään vitosen lenkiltä ja puolisen minuuttia siis kaveruksille ero. Matias Somppi, Lahden hiihtoseura. Matias komeasti 13-vuotiaasti sarjasta 25-25. Sitä voi ihan lähteä kuka tahansa kokeilemaan, että vitosen 2-1-3 numerolla Jussi Lahtinen 5 kilometriä takana näin ja aika 28-38 on. Ja sitten tulee hyvää vauhtia erinomaisesti maaliin Aino Huttunen, Lahden hiihtoseura 29 alle 28-59. Ja hyvän loppukirin kehittää myöskin Enni Levonen, niin ikään Lahden hiihtoseurasta ja 29.07 tuo loppuaika. Numerolla Henna Viitala. Näin Henna alle puolen tunnin. Itse asiassa 6 sekuntia päälle puolen tunnin 30.06 ja sitten Anni Mylläri. Lusin lukko 30.13. 7 lähestyy maalia. Nuutti Ylätalo Hausjärveltä lähtenyt nuuttimatkaan alle 13-vuotiaiden sarjassa ja 30.48 Ella Levonen, Lahden hiihtoseura on jo viimeisillä metreillä näin Ellan 5 kilometrin urakka on tänään suoritettu. 31.19 ja 124. Tapani Paananen, tervetuloa takaisin Lomameijerille. Hienosti juostu. 32.35. Ja yleisö tietysti palkitsee sellaisen kunnon spurtin vielä hienoilla aplodeilla. Numerolla 35 Ritva Haal ja 68 Petri Puputti. Numerolla 192 kuitenkin ennen Aleksander ja Jasmine Sakomaa suorittanut urakansa. Reijo Ronnila on myös lähestymässä maalia ja hänen vieressään tai kintereillään numerolla 182 Ilkka Riihijärvi, kun samalla maaliin tulee Mari Holopainen numero 127 5 kilometrin matkalta. Ja nyt sitten Aleksander Artejev voittaa tämän kilpailun ja hänen kintereillään tulee numerolla 144 maaliin. Hän on Miika Syrjälä sitten Miikan takana numerolla 100 maaliin. Evert Rantala ja tuo voittajan aika vielä bongataan tästä Marin tarkasta tulospalvelusta. 38.44 Aleksander Artemiev tänään 10 kilometrin Kalkkisten kympin ykkönen. Kalkkisten kympin kakkonen tänään maaliin. Samalla sitten Seppo Järvinen on ohittanut tuon Lomameijerin tienpisteen. 40 tasan. Se oli Henri Helvilän aika, eli siinä reilu minuutti kertyy tuota eroa voittaja Aleksander Artejeviin. 193 maaliin Julia Sakomaa ja Reijo Ronnila tänään kisan kolmas. Ja sitten numerolla 182 kisan neljäs on Ilkka Riihijärvi, hivenen päälle 40 minuutin tämän kaksikon ajat. Ja sitten numerolla 161 tulee maaliin Kimmo Ahonen.
205 Kimmo Kynter maaliin. Ja Kimmon aika on 41.06, eli nyt on 41 minuuttia mennyt siinä suurin piirtein haarukkaa jo maaliin tulleelle. Ja sitten Henna Lankila, Jasmin Kairenius numerolla 220, 32, 13, 11 oli hänen aikansa, tytöt 13 sarjassa. Seppo Järvinen, joka oli koko ajan tuossa kärjen tuntumassa Asikkalan Raikkaan puvusta päätellen suunnistajia maaliin, ja hänen aikansa oli 44.20. 42.20. Ja sitten maaliin Marko Punavaara, 42.43 hänen aikansa. 22 Niko Nättinen. Mikko Purmonen. Ja nyt on tulossa sitten isompi joukko tuolta Lomameijeriltä ihan hetken kuluttua. Numerolla 122 tulee sitten Kympiltä ensimmäinen nainen maaliin. Hän on Laura Alba, joka oli tuossa alkuvaiheessa ihan kärkiporukan tuntumassa. Ja Lauralle siis naisten sarjan ykköspaikka. Ja hetken kuluttua saadaan hänelle aika, kun samalla maaliin Niilo Pekkala. Urakkansa on suorittanut myös numerolla 121 Raine Niemi. Ja sitten maaliin tulee tuolta vähän lyhyemmältä reitiltä, mutta sisukkaasti Iina Laurel. Ja tuo naisten sarjan voittoaika tarkentuu tässä numero 122, 44.20. Ja samalla sitten 217. Mikko Heikkinen, häntä ennen Marko Mälkönen, eli siinä tuli peräkkäiset numerot, kun sitten numerolla 163 maali Joni Nurminen, sitten 111 Antero Peltomaa ja 116 Jaakko Åkman ilmeisesti. Nyt on ääkköset sen verran sekaisin, kun samalla sitten muutama loppukirikamppailu vielä tähän. 203 maaliin Arto Malmberg, ja sitten siinä tulivat 166, 167 Olli Kangas ja Viivi Mäkelä. 164 Sami Kangas, Kaisa Kangas vitoselta, ja sitten naisten sarjan kakkonen Anna Lahtinen, jos oikein tässä on tukkimiehen kirjanpidolla vedetty tätä, eli Laura Alba ja sitten Anna Lahtinen. Numero 123 Teemu Paananen. Vähän viistosti oikealle, kun numerolla 184 tulee sitten Taavi Riihijärvi. Taavio Riihijärvi, ja sitten numerolla 182 maaliin tuli Ilkka Riihijärvi, mutta Ilkka on kyllä tullut jo aikaisemmin. 169 oli tuo juoksija Tuuli Saarikko ja Antti Mustonen. Ja aikaa on kulunut nyt suurin piirtein 48 minuuttia, 47, 49 oli edellisen aika. Ja nyt numerolla 206 Markku Liekola, 47, 50 suurin piirtein. Ja numero 106 lähestyy nyt sitten tuota tätä maalialuetta tuolla Lomameijerin tien risteyksessä. Eli hän on Arttu Koivisto ja on näitä Päijät-Hämeen salibändiseuran juoksijoita. 230 Petteri Niemi. Juha Kanerva
maaliin numerolla 47 ja nyt on tuollainen 48 minuuttia rapiat käytetty. Ja sitten Jarkko Aallonen, joka oli tuolla haastattelussakin, Jarkko sanoi, että ei kovin montaa mene ohi, eikä nyt kovin montaa mennytkään. Hyvä juoksu alle 50 minuutin kymppi. Sitten palkintojen jako, kun samalla on Timo Salonen ylittänyt maalilinjan. Sysmäläisjuoksija ja Jesse Arola samalla maaliin numerolla 106, kun Heikki Pärkkilä saapuu maaliin ja hänen imussaan sitten Timo Kukkonen. Jari Nieminen, Padasjoen yritys, entinen huippuhiihtäjä, nykyisin monen huippuhiihtäjän taustalla huoltohommissa, ja Jari on ollut mukana useampaan kertaan kalkkisten kympillä taas. Komea juoksu Jarilta, 51-25. Voidaan kirjata sitten Jarille ajaksi. Numerolla 150, Sipo Saarinen Kollolasta. Georgius Pantelibis. Ja sitten numerolla 40, Teemu Jantunen. Ja sitten maaliin numerolla 188, Pirjo Tenhu. Hän on seniori naisten sarjassa kyllä ihan kärkinimiä. 174, Markku Nikki. Sitten 112 hälytysnumerolla maaliin Tero Puumalainen, näitä salibändimiehiä. Ja sitten hänen takanaan tuli numerolla 57 Jani Mäkäläinen. Sarjasta maaliin kympin lenkiltä Johanna Uusiuitto. Ja sitten numerolla 98 maaliin Aaro Marttinen. Ja sitten oranssipaidoista 108 siis Jukka Lehtisuoja. Kellossa tällä hetkellä aika suurin piirtein 55 minuuttia, eli alle 55 minuutin nuo edellä mainitut. 224, Marko Latvanen, Heinolan isku maaliin. Ja sitten numerolla 52, Markus Laurel, oman kylän miehiä, vaikka papereissa virheellisesti lukeekin, että Espoo. Make maaliin ja sitten hänen perässään numerolla 75 Antti Salminen. Ja aika siellä alle 56 minuutin. 194 maaliin nimikään Tiina Huuskonen, 219 Jyrki Harjanne. Ja edelleenkin alle tunnin urakoitsijoita kalkkisten kympillä 86 Mikko Vesala maaliin. 101 numerolla Timo Räihä. Sitten 232 numerolla Sari Mäntynen. Kesäyö oli kuuma.